Ollaan Ronjalla. Ronjalla on ihana talo. Eiks niin, Ronja? Ei. Onpas. Ei tää. On. Onhan se. Joo. Mä tein pienen esittelykierroksen. Vitsi, mä toivoisin, että meillä olisi tämmönen talo. Tää on ihan mahtava talo. Sitten tää on niinku tällainen. Ja sitten... Mitä äiti on lukenut tuon paskan tuohon tapasin? Ai minkä jäi? Okei. Ja sitten tuossa on tuo ihan sikahieno terassi, siis niinku ihan oikeesti. Ja sitten tota... Niin sitten tuolla on trampaa. Ja sitten... Täällä on kaikkea yberhienoa. Sitten tässä on tämmönen hieno ruokailutila. Ja sitten, Ronja, sä saat kertoa tuosta kuopasta, mikä tuolla on. Siihen tulee uima-allas. Niin, siihen tulee uima-allas, voi. No niin, kade. Niin, siis se uima-allas on niinku maassa sisällä. Ja sit. Se on... Niin, entä? Ei mitään. Mitä? Tee sillä lailla jännästi sillä lailla. Ai kalailma. Oh my god, toi on niin jännää, mä en ikinä osaa. Mut sit Ronja ei saa laittaa silmiä kieroon. En ei. Ei, mä en osaa. On niin siis. Niin, sitten tosta, eikö se ollut niin, että tosta terassilta tai tosta, niin siitä tulee ehkä joku, kenties joku liukumäki tuonne. Juu. Niin, eikö se ole epistää? Ja sit täällä on vielä toinen kerros, on tuolla ylhäällä. Mut joo, tässä on keittiö, joka on ihan sikahienoa. Sitten tässä on peili. Peace, dudes. Ja sitten... Hiirut on ihan kauhean tärkeä osa. Tässä on niitten se häkkyrä. Mut sit nyt niitä ei oikein näy. Joo. Mä oon nyt kuluttanut tästä joku 4 minuuttia. Ja sitten tässä on vessa. Mä kuulen sun perässä, sillä ei oo moi. Nyt sä olis kyllä mun edessä. Mut ihan sama. Niin sitten tässä on tämmönen saippua kupla laboratorio. Ja sit täällä on vähän niin pimeää, että täällä ei nyt näe ollenkaan mitään. Okei, nyt näkee. Ja sit tää on niin hieno homma. Ja sit tuolla on niinku sauna. Ja sit tossa on niinku tolla hieno pieni työmaa. Ja sitten tota noin. Niin sitten tossa on mukavaat. Joka mä laitan kenkien viereen. Mun pitää tehdä tää esittelykierros nopeasti, ettei tästä tee muistikin. Niin mun huono vaihtoehto. Okei, saaks sitä kuvaa? Saa. Niin sit Ronjan huone on ihan täydellinen lukunottavat. Julisteita. Joo, noin kaikki on 1D-julisteita. Mä en siis ite tykkää 1D:stä, mutta... Ronja tykkää. Ja sitten tossa on tommonen vesiputous. Semmonen... Joo, sitten tässä on Katy Perry. Se asuu Ronjan huoneessa. Mitä? Katy Perry. Ja se asuu täällä. Ja sitten... Tota, niin, täällä on vähän kaikkea. Ja sitten tää on ihan yberhieno. Sitten tossa on tommonen vähän niinku ikkuna. Ja sitten se niinku sillai... Siitä näkee tonne portaikkoon sillä hienosti. Sillä lailla. Sitten se on niinku niin hieno. Sitten tässä on niinku tämmönen hieno. Tässä on ihan ybersöpö Ronja. Mitä? Ai jaa. Ja sitten Ronja oli täällä silleen. Minä muistan, kun minä olin pieni ja sitten työnsin vauvan kärryjä. Ei, en laitse sieltä osaa.
tän, koska oh no, mulla on tänään 21 minää. En ole melkein 22, mutta whatever. Se on varmaan ihan hyvä nyt. Okay. No niin, se on ihan hyvä. Taas nää... Tämä. Ota nyt ne! Apua. Oi hemmetti. Okei, okay, mä haluan nähdä sun ilmeä, kun sä maistit. Tämä maistuu jollekin jakivanukkaalle. Hyvä! Maistuu. No niin, täällä ollaan kaatosateessa. Mun housut on ihanan kuivat. Minä itsekin. Ja Ronja. Ja kamera tykkää. Jee. Ja mennään kauppaan. Mennään kauppaan. Okei. Saakohan siellä kaupassa kukaan? Kyllä siellä varmaan saa. En mä tiedä, jos ei saa, niin sit joku tulee valittaa. Ei, mun vansit ei oo vaan uudet ja puhtaat, vaan ne on ihan läpimärät. Samoin mun farkut. Tää pitäis laittaa vielä lukkoon. On sun perse ihan läpi? Ei. Jee, hyvä. No niin, nyt se saa olla hetken jossain. Minkä mä laittasin tän? Mä en tiedä, että se roikkuu tohon. Noin. Sitten. Ajellaan avaimet täältä. Oh. Mitä? Mä oon ihan hirveen makinut vahvasti. Mä sitten. Vai teet sä tää lukkoa? Joo. Kuvaat sen jälkeen? Joo, tai siis se kuvaa. Joo. Oho! Se kuvasi just sillä hienosti. Varmaan luulen. Oh. Oh. Mahtava asuvalinta mulla oli tälle päivälle. Haluat ostaa? Kukaan ei tiedä, että mun vaan täällä paitsi Ronja. Ja minä. Sanoi tyypit. Mitä me? Ostaaks myyntäksiä? Ai mitä? Oh my god, joo. Joo, joo. Missäköhän täällä nyt on sitä? Entäs tää? Mitä? Lauhissa, okei. ESA ei saa. ESA. Mitä on, jos sä kuvaat jotain? ESA. Ei, mä kuvasin jotain tuolla. Toi on hyvää.
Ai mikä? Toi. Ai ei. Niin on. Mä en osaa aukaista lompakkoa. Mä oon tosiaan pinkki. Mä oon saa pinkki.